Tervehdys kaikille kansalle, minä olen JM, Minuts 2, nappipeluun pariin. Ja viime jaksossa me käytiin täällä Atlantikassa, laulettiin paska biisi. Ja oltais viety Alierille, kun Arielille yksi patsas, mutta ilmenikin, että meillä ei ollut siihen oikein noita, mitä nämä nyt siis on? Oikeeta loitsua, koska meillä pitäisi olla magnet-loitsu. Tässä jaksossa mä nyt sit ajattelin, että mennään vetämään nämä, mitä meillä nyt on, nämä Broken Highway ja Ancient Highway, niin mä mennään, että mä vedän nämä. Ja jos nämä nyt ei meinaa mahtuu yhteen jaksoon molemmat, että nämä avataan nämä reitit, niin sit mä jotenkin speed uppaan ja yritän keksiä vaikka jonkun jälkiselostetun raidan siihen, joten jos editorist JM käy niin, että ei meinaa mahtua, niin sitten tehdään jälkiselostettuna. Ja myö otetaan täältä tämä meidän WA1.2. Sitten otetaan Wii Beta ja Wii Alpha. Lähdetään näillä liikkeelle. Mun pitäisi vaan seuraavan kerran kummisippiä sitten taas lähdetään vetämään. Jos tää... Nyt me selvitään näistä. Niin mä teen vaan offscreenina taas uudet kummisipit. Mä oon tässä nyt... Mun piti jo viime jaksossa näyttää, mutta tästä taitaa mennä taas jonkun aikaa, niin kun mä pääsen näyttämään oikeasti jossain jaksossa. Joo, me tiedetään. No niin, nyt on vähän tämmöstä F-Zero-meininkiä. Mut siis mun piti näyttää jo viime jaksossa, että... Streamissä aikanaan grindasin Valor ja Wisdom Formit täysille. Ja se tarkoittaa tosiaan sitä, että ennen kuin me saadaan seuraavia formeja tai limittiä, level limittiä niissä vanhemmissa, noissa Valorissa ja Wisdomissa nostetaan, niin sitä ennen ei saada lisää leveleitä niihin, eikä niistä opita mitään uusia. Tää on ihan vitun siisti, kun tää on tämmönen oikeesti kun joku F-Zero-tyylinen F-Zero-tyylinen tämmönen paikka. Tää musiikkikin on justi jostain F-Zerosta melkein. Ja... Siis herran jumala, tää on vitu eeppistä. Tää on paljon parempi biisi kuin alkuperäinen. Tää on oikeesti, siis niinku nyt tulee semmonen oikeesti, että ollaan jotain vittu F-Zeroa tai jotain. Nyt sinä hajoat sen, haluun sun Artes. Anna mulle Artes! Yes! Shield game. Vai siitäkin saa Artes. Yes! Hyvä. Laser upgrade. Ja lasereita saatais päivitettyä, jos olis. Sieltä tuli taas joku bonus. Material G-tä 10 kappaletta. No niin, mehän saadaan hyvin bonuksia näistä. Jees, box. Ja oikeesti, onko tässä ollut jotain F-Zero-vivaa? F-Zerosta haettu vivaa teille. Square pitäis oikeesti... Toivottavasti nyt niinku... No mä en tiedä, että tää on taas tämmönen, että sit Kingdom Hearts 3 on oikeesti tullut, niin sit tää ei oo enää niin validi juttu tämä, mitä mä sanon nytten, mutta... Ne sais oikeesti tehdä melkein lähinnä yhtä kovia näistä gammisilti-jutuista kun... Tässä kakkosen siihen kolmoseen, ellei ne tekisi ihan jotain omaa peliä siitä päältä. Niinku just silleen, että... Gammisipit on liian hyvä juttu. Tai tämmöset gammisipit on niitä juttuja, mitä mä haluaisin kyllä enemmän tässä. Aha, sieltä tulee toi kaasutin uudestaan. Se on jännä muuten, että... En tiedä, onko tässä Final Mixissä nyt sitten eri lailla. Mutta nämä... Niinku... Nämä hardlistit, jotka täällä löytyy, niin niitä ei ole niinku missään niinku tuu mihinkään tietoihin, että mitä ne on. Saataisko me tää tapettua ennen kuin ennen kuin kenttä loppuu. Tuo nyt kaasuttaa hirveetä vauhtia kohti. Oi saatana, sinä et tuu muuta kuin päälle. Tulee vielä. Se muuten ottaa oikeesti osumaan ja kunnolla. Se jäi sinne. Joo, pitää olla tehokkaammat tykit, että päästään toi läpi nopeemmin. Tai niinku, et saatais tapettua toi joskus. Tää saatiin nyt mission levelit 1 ja 2, ja nehän tosiaan mä päätin, että... Minähän siis päätin! Aha, tiinilimitti upgradeia, eli voidaan tehdä isompia tiinejä. Minähän siis päätin, että alun perin oli tarkoitus, että vedetään nämä missionitkin, mutta kun ne on periaatteessa samaa kenttä eri... Tai samoja alueita eri... kriteereillä, eli toinen on palkintojen metsästystä ja toinen on vihollisten tuhoamista.
niin mä jätän ne offscreeniin pelattavaksi, koska ne on mun mielestä vissiin vähän fiksumpia tehdä silleen. Ja tota... Sit mennään Ancient Highway ja... Ja. Joo, mennään muinaiselle valtatielle ja sieltä sitten lähdetään ottamaan tämä Wah ja Wheat mukaan ja sit mennään. Pitää tosiaan vaan nää päivittää sitten seuraava, niinku vaan offscreenissä päivitän nämä sit kun lähden tekemään vaikka noita erikoistehtäviä tai noita lisätehtäviä tossa, niin sitten tota teen, tai niinku striimissä esimerkiksi voin tehdä noita, niinku tää esimerkiksi mä teen sen Formigrindailun, niin minähän tein sen tosiaan striimissä, niin mä saatan tehdä tässä samaan, että näiden kammisitkin jutut, että mä striimaan nää kammisitkin jutut täältä, ja sitten tota... Sitten ihan tota niinku vaan muuten teen... Niin, joo. Teen tosiaan offscreeni, tekisin offscreenissä nämä kammisitit kanssa, tai siis tuolla striimissä, niin ois sit niinku, että mä voisin striimata samalla tätä... Striimata tätä peliä, ja samalla niin kun mulla nyt on taas, mulla löytyy sen formigrindaamisen myötä oikeastaan, tai oikeastaan Kingdom Hearts 3 myötä, niin mulla löytyy se into striimata tätä ja pelata tätä peliä enemmän, niin voi olla, että saan tämän läpipelun loppuun hyvissä, niin kuin nauhoitettua ainakin loppuun ennen Kingdom Hearts 3 ilmestyy toivon mukaan, ja siihen mennessä mulla olisi sitten PlayStation 4 hanke, että mä voisin tehdä siitä läpipeluun. Se vaan todennäköisesti tulisi olemaan blindi se läpi. Se jäi sinne. Sitten ei tiedä, onko se sama, jos tulee uudestaan myöhemmin, onko se samaa vai? Mitäs? Nämä kentät saa toivomaan, että Square Enix lähtisi tekemään tuota F-Zeronoa, en mä tiedä, että kannattaisiko niiden tehdä. Ollaan uudessa Afterossa mukana, mutta... Eks nää on semi-helppoja nää vihulaiset? Nää kuolee näihin perusammuksiin jo hyvin. Aha, sieltä tulee tommonen... Erikoinen kuole! Yes! Sitten tulee noita rengasnöppeleitä. Aha, hui hell! En, anteeks mitä? Aa, se tulee tämmönen, tää porajantteri. Tää on tullut kerran vissiin aikaisemmin. Okei, mä vedän vaan pari rollia tossa. Tässä. Jännä. Voinko mä oikeesti väistää nää spämmimmällä? Jaa, se kuoli! Mä spämmin barrel rollia! Ja... pysyin yhdessä kohdassa periaatteessa ammutanappi pohjassa. Sillä nää mä nääkin voittaa. Ja kun tosiaan mulla on tää autofire, mutta ei tarvii rämpätä nappia, mä vaan niinku pidän sitä pohjassa, niin laserit on periaatteessa täysin hyödyttömiä. Oi mitä vittua! Ei! Vittu! Siinä oli tommonen kultainen mulkku ja könttölön pojus edesi. Tosi kiva. Saatana. Noniin, sit saatiin Haivindi kuitenkin. Taas tehdään lisää piirustuksia, joo. Mitä muuta me saatiin? Annan... Paljon se noita kun me ei edes käytetä noita ikinä. Tee minun omia saatana. Saatiin Kometta G, Blitzera G, Canon Upgrade, Material G ja Sonic Turbo G. Joo! Voi pippelipölly! Tuota. Tästä tulee nyt semmonen 10 minuuttia yhteensä, jos minä olin oikein katsellut tätä tällaista. Niin tuota... Meillä on nyt tässä nyt 2 uutta maailmaa auki ja me taidan tehdä niin, että minä päätän jaksojen välissä, että mikä me tehdään. Mitäs täällä muuten on? Joo, episode list. Joo, me voitais palauttaa noita puhiin kirjan sivuja. Mä haluaisin näyttää, mä menen nyt vaikka... Mennään vaikka Disneyli, tää on ihan sama. Mennään sinne. Ja Hall of Cornerstonein vaikka. Niin... Käytetään tämän jakson loppu nyt, että minä nyt vielä näytän sen, että mitä me ollaan tehty muun muassa striimissä, eli niinku tavallaan läpipelusta offscreeninä. Justiin tätä formigrindailua. Olen tosiaan löytänyt tällaisen yhden YouTube-kanavan, missä on paljon Kingdom Hearts-kontenttia, tykkään tyypin kontentista, että meinasin, että
annan sille shoutouttia sitten, että mä laitan sen nimen jonnekin tänne ruutuun näkyviin, niin tota, voitte käydä katsoa itsekin, että minkälaista sieltä tulee, mutta häneltä minä katsoin semmoisen guide, että miten voidaan grindata Valoria ja Wisdomia. Katsotaan nyt nämä meidän Valoria ja Wisdom, niin täällä näkyy tää Next Level. Elikkä tota, se on 0, elikkä me ei voida grindata näitä leveleitä enempää, vaan tota meillä on tuota, meidän pitää saada lisää formeja, että me saadaan tuo level cap nostettua. Niin tota, me ei saada noita grindattua enempää. Ja tota, me ollaan saatu sitten noiden grindaamisen myötä Soralle High Jump Level 1 ja Quick Run Level 1. Ne on tosiaan tullut täällä, että täällä on High Jump Level 2 ja sitten täällä on Quick Run Level 2. Niin Quick Run ihan on tällainen syöksy. Ootas, pystyks tekemään? Pystyks tekemään ilmassa? Ei. Mut High Jump on sitten taas tätä niinku korkeampi loikka, mutta sitä pitää nostaa sitten niinku kehittämällä tuota formia. Tosi käteviä mun mielestä niinku olla tässä. Niinku ne voi tolleen levelata, tai niinku oikeesti pakotetaan, vähän niinku pakotetaan käyttää noita formeja, että saadaan noita juttuja, että pääsee eteenpäin. Ja tota, summoneista mä en tosiaan, summoneja mun pitäisi esitellä vaan tarkemmin sitten myöhemmin. Elikkä tuolla on tuo Chicken Little, elikkä pikku kanane. Mitäs tää? Experiences gains for every one point consumed by the summon cards. Elikkä summonimittaria käyttämällä saadaan tota leveliä sille. Mutta tuota tehdäänpäs nyt sitten niin, että hypätään tuonne world mappiin. Mä nyt selitin noista noin nopeesti. Niin tuota, mä käyn kahtoon nyt, että mitkä levelit vaaditaan näihin meidän, näihin, mitä nämä nyt on. Siis täällä. Ja Akrabaan 22, Halloween Townin 24, joten tota, mennään levelin mukaisesti Akrabaan ensi jaksossa. Se on morjens!